Terve! No niin, tässä on nyt ensimmäinen video tällä uudemmalla raktorilla sitten. Siellä on raivaussahan mies jättänyt pitkä kannon nähtävästi kouran taakse. Joo, minä ajattelin kuvata tän kypäräkameralla tai siellä kypärä kun tällä otsapannalla niin. Näkee vähän minkälainen konttori tässä nyt on sitten. Niin. Koura ei tosiaankaan kyllä on vielä oman mielen mukainen. Sen säätämisessä voi mennä pitkään ennen kuin se on hyvä. Tai onhan tää ihan tehtävissä nyttekin, mutta sen kanssa on vähän niinku kasvettava yhteen, että saa sen niinku toimimaan mieleisekseen. Minä eilen hakkasin vähän aikaa ja tänä aamunakin tässä vähän hakannut. Tehdään tuosta mäntykuitu taas. Kyllähän tää semmoista hirmusta säätämistä on ollut. Koneen säätämistä ja pituuksien säätämistä ja nosturisäätöjen tekemistä ja niin edelleen. Tuo koura on vähän semmonen uuden nihkeä tuntuneet. Tuntuu, että se on vähän niinku liikkuu vielä kuin purkka tuossa puussa, että ei ole tietysti vielä nuo raudatkaan ja maalit kulunut tuolta joka paikasta pois niin sanotusti, niin. Eihän se tuo puu luistakaan niin hyvin tuossa kourassa kuin vanhassa kourassa sitten. Sitten kun tosiaan saa nuo kaikki säädöt kohdalleen, niin kyllä se siitä sitten rupeaa taas toimimaan. Otettava varmaan vähän lyhyempi vielä. Joo, kyllä tästä on näkyväisyys on parantunut tästä kopista ulos päin ja muutenkin. Taitaa olla vähän hiljaisempi kii. Ainut, että tuosta ovepuolelta niin kuuluu vähän kolokutusta. Mä en tiedä, mikä siinä kolokottaa. Epäilisin, että saattaa olla tuo oven se semmonen jousi, mikä auttaa vissiin tuon oven liikuttelemisessa, että se liikkuu silleen herkästi, niin silloin ulkopuolella semmonen jousi, niin minä vähän sitä käällä kokeilin, että se voi olla, että se on se, mikä siinä kalaa kattaa. Mutkaisten puitten teko tuntuu olevan tosi vaikeeta vielä tällä koneella, mutta kyllä se tästä pikkuhiljaa. Tää on kallellaan nytte. Niin, se meinas mennä poikki jo. Onneksi oli jo kaatumassa oikeaan suuntaan. Puristuspaineita on vähän säädeltävä. Tuossakin vähän pomppas perää turhakin helposti irti. Mitä on pikkuhiljaa tässä yrittänyt hakea, mutta välillä on tehtävä puitakin. Tässähän on mielenkiintoisen näköinen latva. Tästä ei vissiin siitä tule mitään. No eihän siitä tuu. Tuo on kasvanut tuo haara takaisin yhteen tuosta. Aika veikkeä. Mulla on muuten tuo aktiivikrane jo päällä tässä nytte.
ollut melkein koko ajan, niin sekin on ollut sellaista opettelua. Pikkasen on outoa ollut, mutta pikkuhiljaa alkaa tottumaan ja tuntuu, että voi olla oikein erittäin hyvä kiinni. Tuosta se oli poikki, niin katkaistaan vähän aikaisemmin. Ne oli nähtävästi Ponssella tehnyt nyt sellaisen järjestelmän, että tämä aktiivikraneeni niin sanotusti tämä mukailee käyttäytymistä tämän maaston mukaan, että kun mennään ala- tai ylämäkeen, niin se tunnistaa tuolta koneen asentoantureista, että milloin mennään mihinkäkin suuntaan, ja sitten se säätää sitä, että miten rajusti sitä pitää mennä niin kuin jatkopuomia ulos milloinkin. Veikkeikö tuo aukaisee tuolla oksahakkurilla tuon takaterää? Sen minä haluaisin melkein pois päältä. Pienellä puulla se on ihan ok, mutta isolla puulla se tekee sen, että kun se rupeaa taaksepäin syöttämään, niin se irrottaa tuon otteensa tuosta puusta. Mä oon pari kertaa yrittänyt tuolta ohjeesta tai säätöpaikoista ehtiä, että missä sen säätö on, mutta en ole vielä löytänyt. Se on sellainen veikeä juttu. Tässähän tulee oikein alamäki kohta. Joutuukohan peräti kiertämään. Kaa tää lahoko tässä hautoatti. Miepäs tee tuki ja katoon. Aa se. Joo, täältä saa muutettua tuki. Missä kuitu tuossa? Noe. Tuo pois päältä. Sieltä sai noin helposti muutettua tuon silloin, kun on runko kesken hakkuussa. Vähän lyhyempi. Tässä on vähän erilainen tuo ääni tuota tuossa, milloin se ajaa mitalle. Tää oli se, minkä minä vaihoin kuijuksi, niin minä heitä sen luonnollisesti tuonne. Tässäkin kun minä hakkailen, niin minä en tätä jatkopuomia käytä napista ollenkaan, että minä ottaa pelkästään tätä nosturia heiluttelee. Vähän eteenpäin, että lähtisi tuo... No ei se lähde, olkoon nyt sitten. Jäi tuommoinen pien lippa tuonne puun alalaitaan. Tähän eteen näkee kyllä huomattavasti paremmin kuin ennen. Tähän ihan koneen niin kuin pyörän viereen. Ja sitten tosissaan tuonne ylöspäin niin on kyllä tosi hyvät näkymät tänne, kun ei ottaa palakkia. Ja samoin tänne oikeellekin, niin ei tässä ole enää sitä pilaria. Tää vähän hämätty on varmaan näette nää täällä. Kun tuo kamera on tuossa miu pää yläpuolella. Minun omat silmät näkee niinku tuosta suoraan sivuikkunasta ulos. Siinä on katkennut edellisellä kerralla. Tuliskohan tästä peräti yksi tukkikin. Tulee. Joo, välillä meinaa mennä tuo sormi vieläkin tuohon jatkon napille, että niin kuin äskenkin vahingossa työnsin vähän liian pitkälle, kun ei muista, että tuo aktiivikrane ei hoita sen puolen koko ajan.
tähän meinas mennä ristikkään. Pikkuset tuolta. Jaha, katsotaan pääseekö tästä alas vai joudutaanko kiertämään. Kyllä tosta kohdalta pääsee vielä alaskin menemään. On kyllä taas niin mutkainen koivukuitu, että näinköhän tää menee ehjänä. No just, kuitataan se. Nyt se meni. Otetaanhan uudestaan. Ei tästä kyllä taida tulla mitään. Ihan... No enähän sano. Tuli vielä. Tarkka paikka. Sitten voisi tehdä tähän vasemmalle puolen näitä näin. Otetaanpas tuo ensimmäisenä tuolta. Siitä vähän tukkia. Neljä tukkia. Tää ei näytä kun tässä lopussa aina. Tää näyttö tänne, että minkä kokoinen se puu oli. Niin kuin vanhassa se laski aina joka pöllin jälkeen. En tiedä saako tähän päälle sellaista. Tuo äskönen oli... No nyt se menee mielenkiintoiseen väliin. Joo. No meni sitten sinne. Tuo äskönen puu oli... 1150 litraa suurin piirtein. Tästä olisi yritettävä vissiin 5 tukkia. Kyllä tästä todennäköisesti tulee. Vielä voisi ehkä vähän pitempään yrittää tuosta. Sitä ei tukko yksi kuitu enää. Tuo otetaan tuolta seuraavana. Hyviä mäntyjä tässä keskellä tuntuu olevan. Joo, kyllä mä luulen, että tää ihan hyvä kone tulee olemaan, kun saa ajettua tän ensin niinku tutuksi ja mieleisekseen. Tässä ollaan aika mielenkiintoisessa asennossa taas, en tiedä näkyykö perää on tuolla. Täytyy tosiaan sanoa, että Ponssille kyllä pointsit siitä, että tää ei enää valittele tuosta, että nosturi on liian korkealla tuolla ylällä ja pysähtele ajoja, ei piipitä summerit koko ajan turhaa, että paljon mukavampi on tehdä, kun ei tarvi kuunnella sitä summeritten huutamista niin kuin vanhassa koneessa. Tää kun menee ensin huoltoon, niin pitää varmaan pyytää, että ne mittais nuo virtaukset tuonne kouralle, että varmasti menee syötölle ja sahalle niin sanotusti riittävästi öljyä. Teetaanpas tuosta vähän uusiksi. Se lähti jauhamaan tuossa vähän eessu takaisin, niin sen verran oksasta tää puu, että mennään juuttua nuo terät näihin näin.
miten sitä alas tullaan. Kun saisi tuon tuosta eestä pois, niin siihen olisi hyvä tehdä. No. Sitten kun pyörii tää rotaattori helposti vanhaan verrattuna, niin tulee aina käännettyä liikaa sitten. Kun nyt se tulee alas sieltä. Siellä on mutkaa. Siinä on toinen mutka, niin kuitu siitäkin vielä ja otetaan yksi takaisin siitä poikki. Pikkasen hakee tuo nosturin käyttö kyllä vielä, mutta se ja vähän eteenpäin tuntuu tää koppielu ihan suorassa. Se lopetti tuo automaattivakautus tuosta turhan aikasi tuon vakauttamisen, kun tulin alas ja seisotin tän koneen tuohon. No, lyhyempi. Täältä tulee mutka, niin sen takia lyhyempi. Siinä on kyllä niin paljon mutkaa, että minä otan sen pois tuosta. Tuosta. Puolitoista mottia oli se. Hitto, kun olisi saanut tuon kiesitekin maharulla tuonne jo suoraan tehtaalta, mutta ne ei tehtaalla niitä laita vissiin tuonne mahaa. Tai itse asiassa vakiorullillahan tää tuli meille hallille, että siinähän minä hallin pihassa vaihoin ne rullat. Tuolla on tuolla mahaa pohjassa tuo piikkirulla, mikä tulee vakiona näihin näin, niin se olisi pikkasen parempi. Ehkä tän saa tästä yhdellä sahauksella. Tai siis menee tää poikki, mutta tää on vähän kallellaan. Niin olisi pitänyt sen takia ehkä tehdä, mutta on onneksi tyyni keli, niin ihan hyvin lähtee. UV-koneen kanssa niin kannattaa suht varovainen olla minun mielestä ainakin, ettei kannata ihan huimistella. Nyt on jo sen verran iso puu, että pitäisikö vähän laske alemma. No, meinas ruveta suttaamaan. Nyt minä kyllä taas karsin tän kunnolla ja otan uudestaan. Siitä pituus niin tulee varmasti. No, joku se luulee, että sitä ei tuu. Joo, se ehdotteli, että ei mukaan tulisi enää, mutta vielä sitä tulee. Sielläkin vissiin pitkä kanto jättänyt. No onhan siellä. Pitäis raivausmiesten sahata nuo kannot mahdollisimman alas aina, kun ottaavat puun vierestä. Tuo ei tuo kouran meekko tuollakin jo näkyy, tuommoinen aika paksu, niin ei se jaksa sitä painaa tuo koura maa sisään. Että sitten saattaa jäädä herkästi vähän pitkänlainen kanto, jos sellaisia on tuossa tyveellä.
vähän lyhyempi tuosta noin ja miehän meinaa kopsia nyt tällä näin. Tääkin on melkein parin motin mänty varmaan. Jos se ei oo ylikin. Yritän muistaa kattoa. No. Taas siellä on väärä puulaji. Minun kyllä on vaihdettava esivalinta kohta eri paikkaa. Tässä on tuon puoli metriä meni pituus pieleen, kun se teki tuon liikkeen tuossa noin. Ei sitä taida tulla kuin yksi enää, kun mutkia näyttää tulevan. Vähän epämääräisen näköinen, mutta kyllä se vielä kelepoo. No niin, mitäs tää oli? 2 mottia 100 litraa. Sitten on poistettavaa tuo tuolta ensi, että saadaan koivu. Sen voisi tehdä tähän eteeni. Jotenkin lähtee vähän tahmeesti välillä liikkeelle ja vanha koura oli niin saakeli hyvin tikissään. Se on vähän näiden uusien kourien ongelma, että ennen kuin niistä kehkeytyy hyvää, niin ne on saatava säätöihin ja toisaalta niitä pitää vähän kyllä kuluvakin ennen kuin ne on viimeisen päälle toimii. Tuollaisella ainakin itse omat kokemukset on ollut, että joku 6-8000 tuntia ajetulla koneella melkein yleensä hakkaa ennätykset monestikin. Tuossakin niin ei kummosia oksia tarvinnut olla, niin johonkin se tökkii noihin. Varmaan terät on niin terävät joka puolta, että se ei osaa mennä läpi niistä. Semmoista juttua vähän tahtoo olla niiden kanssa. Tiedäkö tulee? Kyllä sitä taitaa tulla. Kyllä vähän mutkaa. No on se niin pieni pölökky, ettei sitä kyllä paljon raakkia tuu, jos se jostain syystä menee raakiksi. Tulisiko tästä 2? Toki on vähän tuo hidas syöttö, kun se alkaa menee tuota runkoa pitkin hitaalla syötöllä sitten, kun se menee tarpeeksi ohueksi, niin pitäisi ehkä vähän säätää nopeammaksi, mutta kuhan minä nyt jaksan säädellä. Alkaa jo tuo säätäminen niin sanotusti kyllästyttämään, kun on pari päivää sitä tehnyt, niin siitähän tulee komea tyvitukki. Varmaan yritettävä kyllä mennä 4 tukilla läpi. Yksi vielä takaisinpäin. Nyt näyttäisi olevan ja tuosta ei enää tule kyllä. Kohtahan mulla on tämä kuvio tästä valaamisen. No, hitto ei ihan mennyt tosta ohi. Ja taas
pikku sahaus, kun näytti, että pomppasi tuo koura vähän taas, että varmasti sattuu pituus. Tästäkin tulee pitkiä viiskasia tukkia ja tuosta on 5-2 ja toinen 5-2. Sitten ei osunut väriä. No nyt on väriä siinäkin. Sitten napataan koivu. Siinä olisi hyvä pakka katkaista. Onko siinä nyt? Kyllä siinä taitaa olla 1,30 metriä suoraan, niin saavat tehtyä siitä. Saavat siitä vähän sorvata vaneeria. Se pitää tuossa kummassakin päässä vaneerissa olla sen verran. Vielä sitä sai. Ja tuo nyt mikä lenti läpi, niin sen mieltä pois tuosta kasaa päältä. Ah, tossa on yksi kaatunut. Olisiko nää tehdä kaikki puut nyt sitten tästä näin, mitä on vieläni tälle videolle? Ei siitä tuu mitään, kun se on poikki. Tässäkin on sen kokoinen puu, että vanhalla koneella ei olisi oikein laippa ylettänyt enää läpi tästä näin. Mutta kun tässä on tää pitkä laippa, niin tää ylettää nyt kyllä. On semmonen 48 senttiä tästä rinnan korkeuveltaa. Sieltä rupeaa nosturista loppumaan jo tuossa vaiheessa paukku. Mikä ihmettelee yhtä iso puu. 940 litraa vähän reilu oli tuo ensimmäinen pölökky. Otetaan siitä vielä 2 tuonne mutkaa. Vielä. Siitä. Ei saa vauhtia nyt taas on tollasia. Anno jo 50 millisiä oksiakin. Niin. -3 näytti pituus tuossa, että siinä olisi taas tullut pituusraakki, jos olisi vaan katkassut tuolta hakkuuttamisen jälkeen. Sieltä, no sehän meni terät päin. No. On kyllä vähän jotenkin mystinen, että se ei taho saada sitä täyttä vauhtia tuo koura heti liikkeelle. Tuo, jos ei rupee poistumaan, niin pitää sitten kysyä jolta asiantuntijalta, miten sen saa toimimaan silleen niin kuin pitää. Että siinä otas mutkaa. Tuosta kun katkaistaan, niin saadaan mutkakohdalta seuraava. Tuonne jyrkkä mutka on, mutta tässä kohdalla niin kuin näkyy, niin terää vuolas tuosta noin, niin siinä se mutka on. Tuo on kyllä ärsyttävää, kun tuo aukaisee tuon terää. Taas näyttää -3. Meni heti 3 senttiä niin kuin pituudesta pieelle. Jaha. Vastattava kohta puhelimeen. Mä teen tämpö rungo tästä näin ja sitten saa tää video olla tässä.
Noin, no nyt on yksi hakkuuvideokin tehty tästä koneesta. Ei muuta kuin morjesta.